Niin, hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos kutsusta. Tämän tilaisuuteen olen monta kertaa puhunut taloudesta, mutta en muista, että olisin puhunut moraalista, niin kuin nyt on tarkoitus tehdä. Ehkä siihen on hyvät syyt. Joku viisas on sanonut, en ole ihan varma, oliko se Oscar Wilde, mutta sanoi jotain sinne päin, kuten että ekonomisti on henkilö, joka tietää kaiken hinnoista, mutta ei ymmärrä mitään arvoista. Tyly tuomio, mutta ehkä etäisin perusteeton ja saattaa olla, että tätäkin puheenvuorosta tulee joko tietoisesti tai tahtomattaan havainnollistamaan. Ehkä minun täytyisi sellainen varaus tähän liittää juuri, että vaikka nyt toimin Aalto-yliopiston kauppakorkean taloustieteen laitoksella professorina, niin olen todellakin nimikkeellä professor practice, mikä tarkoittaa, että en voi syvällä rintaan, että edustaisin taloustiedettä suurin kirjaimin, ja siksi jos puhun jotain hölmöjä, niin älkää syyllistäkö sitä taloustiedettä, vaan laittakaa se ainoastaan ja minun tilille. Mä puhun seuraavassa, jos ehdin, katsotaan kuinka paljon aika riittää. Ensiksi mä aloitan parilla aatehistoriallisella havainnolla tai huomautuksella. Sen jälkeen luonnehdin hyvinvoinnin taloustiedettä, welfare economics, joka on tällainen normatiivisen taloustieteen ydin, jonka jälkeen palaan kuitenkin klassisen taloustieteen näkemykseen siitä, mikä on markkinatalouden tai kapitalismin moraalinen peruste. Ja sen jälkeen käsittelen keynesiläisen tai laajemmin julkisen vallan interventionismia suosittelevan taloudellisen näkemyksen eettisiä perusteita. Ja lopuksi puhuisin vielä vähän tällaista taloustoimijoiden moraalimerkityksestä, ikään kuin aihepiiri corporate social responsibility ja muuta, jos aika siihen riittää. Mutta lähden liikkeelle siitä toteamuksesta, että usein törmään siihen, ja usein luen lehdistä ja luen sitä erilaisista kyselyistä, joissa halutaan kartoittaa kansalaisten mielipiteitä, esimerkkinä Evan vuosittain tekemä laaja kysely, että ihmiset ei pidä markkinataloudesta. Heidän mielestään se on paha, se on raakaa kilpailua, itsekkyyttä, ahneutta, se on eriarvoista, on vieraannuttava, se tarkoittaa saneerauksia, ulkoistamista, se on moraalitonta, kaiken kaiken kaupallistamista. Ja mä saatan tietysti ajatella, että on siinä kuitenkin kolikossa vähän toinenkin puoli, joka ehkä jää unohdukseen. Ja mä voin ajatella, että tässä on hienoisesti tuollaista populismia, että on muitakin asioita, joista kansalaiset ei pidä, mutta joka ei välttämättä ole mikään lopullinen tuolla. Yleensä ne ei pidä mistään, joka tulee rajan takaa esimerkiksi. Mutta sitten mä luin tuon Juha Sihvolan 10 vuotta sitten julkaiseman artikkelin, jonka otsikko oli Miksi talous jäi filosofian sokeaksi pisteeksi? Hyveen ja liiketoiminnan välisen kuilun historiallinen tausta. Ja siinähän itse asiassa ikään kuin antaa ymmärtää, että tällaisella markkinatalouskriittisellä näkemyksellä on hyvin syvät juuret filosofiassa, koska itsensä Aristoteleen hän toteaa puolustaneen näkemystä, että liiketoiminta ja rahatalous ovat hyveellisen elämän kannalta vahingollisia ilmiöitä. Ja Aristoteles oli siis hänen kirjoituksensa mukaan kyllä sitä mieltä, että vaihtotalous on järkevä tarpeiden tyydyttämiseksi, mutta pulmana on, ja jälleen me sitten tiedän, että rahalla on taipumus muuttua hyvää elämää palvelevan apuvälineestä itsetarkoitukselliseksi voiton tavoittelun päämääräksi. Ja silloin se sitaatti aiheuttaa moraalista rappiota. Tämä on aika lähellä Marxin kantaa, jota myöskin Juha Sihvola siinä siteeraa, jossa hän toteaa, että Marxin sanoneen, että kapitalismin mekanismia ja yhteiskunnallista oikeudenmukaisuutta, siis taloutta ja hyvettä, ei voi mitenkään yhdistää toisiinsa. Ja mä ymmärsin sen kirjoituksen niin, että ehkä Marxkin oli saanut osan inspiraatioita ainakin lukemalla Aristotelesta. Ja joka tapauksessa Juha Sihvola katsoo, että Aristoteles vaikutti voimakkaasti roomalaiskatoliseen talousetiikkaan, joka on suhtautunut myös perinteisesti talouselämään tai voiton tavoitteluun markkinatalouteen aika lailla kielteisesti. No, ekonomistiillähän on toinen lähtökohta, ehkä se periytyy vähän tähän taloustieteen isään, Adam Smithiin, joka ehkä näki asioita vähän toisessa valossa, ja ekonomistit ovat olleet aika varauksellisia siihen, että ottaisimme kovin pitkälle kantaa moraalisiin kysymyksiin. Ehkä meillä on taipumus lähteä siitä, että ihmisten moraalilla ei ole sanottavaa merkitystä talouden toiminnan kannalta, mikä ei missään tapauksessa ihan totta, mä palaan siihen lopussa, jos aika sallii, mutta totean tässä vain, että eniten käytetty sitaatti taloustieteessä lienee ylivoimaisesti
tämä Wealth of Adam Smithin Wealth of Nationsista kotoisin oleva sitaatti, että it's not from the benevolence of the butcher, the brewer or the baker that we expect our dinner, but from the regard of, to their own interest. We address ourselves not to their humanity, but to their self-love. And we never talk to them of our own necessities, but of their advantages. Ja tämä siis ilmentää sen taloustieteeseen syvästi juurtuneen käsitykseen, että itsekkyys ei välttämättä ole paha. Ehkä me emme menisi niin pitkälle kuin amerikkalaisessa elokuvassa, joka sanoo, että green is good. Mutta lähellä sitä on, että itsekkyys nähdään hyvänä. Tämä on eräänlainen markkinatalouden eettinen perustelu. Ei ehkä kovin vakuuttava, ja palaan tähän myöhemmin klassisten taloustieteilijöiden osalta. No, tästä on itse asiassa Amartya Sen kommentoinut tätä sitaattia ja tuonut esille sen, joka tässä oli menen todettakoon, että kun Adam Smith kirjoitti näin, perusteli näkymätöntä käyttäjiä tätä itsekkyyttä, se on ihan ok, niin hän puhui normaalista liiketoiminnasta. Hän ei tarkoittanut ikään kuin ihmisen toimintaa taloudessa tai yhteiskunnassa jotenkin laajemmin. Ja itse asiassa Adam Smith korosti, että ihmisen pitäisi olla prudent, millä hän tarkoitti, että hänen pitäisi olla järkevä ja ymmärtäväinen sekä osoittaa itse hillintää. Ja hän kirjoitti myöskin, tosin ei Wealth of Nationsissa, vaan Theory of Moral Sentimentsissa, että man, according to the Stoics, ought to regard himself not as something separated and detached, but as a citizen of the world, a member of the vast commonwealth of nature. Ja edelleen, to the interest of this great community, he ought at all times to be willing that his own little interest should be sacrificed. Ja edelleen, humanity, justice, generosity and public spirit are the qualities most useful to others. Ne sitaatit löytyy sieltä Senin on Ethics and Economics. Tätä harvoin ekonomistien piirissä ainakaan tuodaan esille, ja harvemmin meidän ammattikunnassa toistetaan näitä näkemyksiä, koska meidän lähtökohta jollain tavalla on se, että emme me ole filosofeja, emme me ole pappeja, ei meillä ole mitään erityisosaamista, jos tullaan moraaliin. Mutta tässä Adam Smith siis esittää kyllä aika lailla pitkällä meneviä kannanottoja siihen, mikä on hyveellinen ihminen. Toisaalta on totta kai jo niin, että ihmisten moraalikäsityksellä on de facto merkittävä vaikutusta siihen, kuinka talous toimii. Ja tämä ajatus on vanha, jota muun muassa Max Weber käsitteli siinä protestanttista etiikkaa käsittelevässä kirjassaan. Ja se on edelleen myöskin kiinnostavan tutkimuksen kohteena, ja jos aika riittää, niin palaan siihen. Mutta tässä seuraavassa minua ei kiinnosta nyt niinkään taloustoimijoiden, yritysjohtajien tai muiden pankinjohtajien tai muiden yksityishenkilöiden moraali sellaisenaan, minkälaisia vaatimuksia siihen tulisi asettaa tai mikä merkitys sillä on. Se on kiinnostava kysymys, kuten todettua, vaan enemmän minua kiinnostaa se, että mitkä on ne eettiset perusteet, jonka valossa me voimme sanoa, että joku instituutio, kuten markkinatalous, on ikään kuin täyttää sellaisia vaatimuksia, joita me haluamme asettaa, tai jokin sosioekonominen järjestelmä, millä tavalla me arvioimme tällaista. Tämä on enemmän tällainen makrotason kysymys kuin kysymys yksittäisten toimijoiden käyttäytymisestä. No, nyt mä siirryn tämän hyvinvoinnin taloustieteeseen, joka siis welfare economics, se on se olennainen osa taloustiedettä, joka on nimenomaan normatiivista lähtökohdiltaan ja luonteeltaan. Ja jos sitä luonnehtii, sitä voi luonnehtia mielestäni aika lyhyesti, niin se perustuu ensinnäkin näkemykseen, että vain yksilöiden hyvinvoinnilla on merkitystä. Ja siinä on tällainen atomistinen lähtökohta, ja se ei tavallaan huomioi, että ihminen olisi jollain tavalla sosiaalinen olento. Ja jos kysytään, että mitä se hyvinvointi on, jonka meitä kiinnostaa, niin se on jonkinlaista mielihyvää, onnellisuutta. Sitä kovin tarkasti ei voi ehkä luonnehtia. Tässä oletetaan edelleen, että ihminen on rationaalinen hyödyn maksimoija. Tästäkin on kirjoitettu tiiliskirja, että miten sen tarkalleen ottaen tarkoittaa se rationaalisuus. Tässä ei kannata siihen pysähtyä. Se tarkoittaa ne jotain valintojen sisäistä johdonmukaisuutta. Ja se voi kyllä myöskin tarkoittaa oman edun maksimointia suppeammassa tai laajemmin tulkittuna. Tätäkin voi problematisoida. No sitten tämä on yksi osa tämä, että ainoastaan yksilön hyvinvoinnilla on merkitystä. Perinteisesti tämä oli utilitaristinen lähestyminen, eli tässä sitten ajateltiin, että yksilöiden hyvinvoinnit summataan, tällaista summa-utilitarismia. Ja paras yhteiskunta on se, jossa yksilöiden hyvinvoinnin summa muodostuu suurimmaksi. Mutta tästä luovuttiin jo 30-luvulla, jolloin se siirryttiin ajattelemaan, että yksilöiden hyvinvointia ei voi verrata. Ei ole mitään mittalikkoa, ei ole mitään mieltä verrata henkilön A ja henkilön B hyvinvointia. No mihinkä silloin päädytään?
Ja silloin päädytään siihen, että se mitä hyvinvoinnin ja taloustiede voi sanoa on se, että jos me vertaamme kahta tilannetta ja siinä yhdessä tilanteessa sitten yhden henkilön tilanne on parempi ilman, että kukaan on kärsinyt tästä siirtymisestä tilanteesta toiseen, niin silloin kysymyksessä on Pareto-kriteerin mukaan parannus, niin sanottu Pareto-parannus. Ja jos toisaalta ollaan tilanteessa, jossa ei enää voi parantaa kenenkään tilannetta ilman, että joku muu kärsii siinä mielessä, että hänen tilanteensa heikkenee, niin silloin me olemme Pareto-optimissa, jota on taas rajoittain määrä. Ja voisi sanoa, että tämä ehkä ei tarkoita hirveän paljon, mutta se on kuitenkin ekonomistia kiehtonut, koska voidaan osoittaa tällainen fundamentaalinen hyvinvoinnin taloustieteen teoreema, joka sanoo, että markkinatasapaino, jos tehdään hyvin, hyvin monia rajoittavia, kieltämättä rajoittavia oletuksia, niin voidaan kuitenkin osoittaa, että markkinatasapaino on Pareto-optimi. Se täyttää sen vaatimuksen, kuten todettua, rajoittavilla oletuksilla. Ja päinvastoinkin voidaan todeta, että jokainen Pareto-optimi, ja se on kuitenkin kohtuullinen vaatimus, että yhteiskunnan pitäisi olla tilanteessa, jossa win-win-mahdollisuudella hyödynnetty, eli pitäisi olla Pareto-optimi on jonkinlainen minimivaatimus, niin jokainen Pareto-optimi voidaan saavuttaa markkinatalouden avulla, jos alkuperäinen resurssien jako tai tulonjako on ikään kuin oikea, se joka generoi juuri sen Pareto-optimin. Ja tässä mielessä voisi sanoa, että kilpailutaloudella on jonkinlaisia tehokkuusominaisuuksia, mutta kuten sanottu, tämä on äärimmäisen abstrakti teoreema ja se on monella tapaa ehdollinen erilaisille oletuksille. Ja sitten täytyy tulla tietysti tähän, että jotenkin se tuntuu vähän köyhältä, koska tämä sallii sen, tämä Pareto-optimi, että kategoria A tai henkilö A elää yltäkylläisyydessä ja henkilö B on nälähdässä. Tämä ei millään tavalla täysin mahdollista, että se on kuitenkin Pareto-optimi. Eli itse asiassa kysymys on tehokkuudesta hyötyavaruudessa. Tämä ei sano yhtään mitään, tämä hyvinvoinnin taloustieteen tulonjaosta. Ja siksi ehkä voisi todeta, että ei sillä sen avulla ei voi sanoa kovinkaan paljon mielenkiintoista yhteiskunnan todellisista ongelmista. Ja sen köyhyyttä illustroi sinänsä Arrown mahdottomuusteoreema, joka siis, kuten monet teistä varmaan tietää, osoittaa, että yksilön preferensseistä ei voida johtaa yhteiskunnallista preferenssifunktiota, joka täyttäisi järkeviä vaatimuksia. Kertakaikkiaan ne oletukset, joita tässä tehdään, tässä hyvinvoinnin taloustieteessä, niin ne on niin rajoittavia. Niiden avulla ei voida sanoa yhteiskunnan hyvinvoinnista juuri sitä tai tätä. Tätä on yritetty tehdä kiinnostavammaksi sanomalla, että olettakaa, että meillä on joku muutos, joka ei ole Pareto parannus siinä mielessä, että joidenkin hyöty paranee, toisten kärsii. Mutta jos me voisimme osoittaa, että näiden, jotka hyötyy, niiden lisähyöty on niin suuri, että he voisivat kompensoida häviäjiä ja kuitenkin ikään kuin kaikilla olisi hypoteettisesti parempi olla, emmekö me voisi sanoa, että sellainenkin muutos, vaikka se ei ole Pareto parannus, on kuitenkin aito yhteiskunnallinen parannus, koska se läpäisee niin sanotun Caldor Higgs-testin, eli että potentiaalisesti olisi mahdollista, että kaikki saisivat paremman lopputuleman. Mutta tämä ei kestä kriittistä tarkastelua, koska jos todella tehdään se kompensaatio, niin silloin ei tarvitse viitata tähän hypoteettiseen ajatukseen. Ja jos ei sitä tehdä, niin sitten se ei paljon ilahduta niitä, jotka kuitenkin kärsii. Joten joko tämä on turha tai sitten se on merkityksetön ja se ei ikään kuin vähennä sitä tosiasiaa, että hyvinvoinnin taloustiede on kovin köyhä moraalisella sisällöltä ja se on kovin rajoittunut lähestymistapa. No nyt on toinen lähestymistapa, jolla on pitkät juuret myöskin taloustieteessä ja joka nimenomaan oli klassisen taloustieteen lähtökohta. Ja se oli vapauden korostaminen. He eivät perustelleet, alkaen Adam Smithistä, David Ricardo ja muut, he eivät perustelleet kapitalismia tai markkinataloutta Pareto-ominaisuuksilla tai Pareto-optimilla, vaan ensisijaisesti ainakaan, vaan he esittivät, että markkinatalous sallii yksilön vapauden. Ja näin juuri siksi, että näkymätön käsi ohjaa taloutta, että se levittää informaatiota siitä, missä on liukkuutta, se antaa kannustimia niin, että resurssiallokaatio muuttuu ja se tasapainottaa markkinoita. Ja näin ikään kuin talous voi toimia ilman minkäänlaista keskitettyä ohjausta. Ja tämä näkökulma ei ainoastaan klassisen taloustieteen edustajille, vaan myöskin sen manttelipelijöille se on ollut keskeinen. Esimerkiksi Friedrich Hayek, joka on lukenut The Road to Serfdom, niin esittää näkemyksen, että suunnittelutalous, markkinatalouden vaihtoehto, vie diktatuuriin, että markkinatalous on demokratian edellytys. Ja Milton Friedman, ja tähän
kuullut asialleen otsikoissakin. Hän on julkaissut kirjan Capitalism and Freedom ja vaimonsa Rose, hän kanssa he ovat julkaisseet kirjan Free the Jews, että nimenomaan tämä vapausteema on hallitseva Friedrich Hayekille ja Milton Friedmanille. Jos tämä ei ole huono kapitalismin moraalinen puolustus, mutta tietysti on sillä tavalla rajallinen ja rajoitettu, että markkinatalous on raaka ja moraaliton, mutta on siinä jotain hyvää, että se sallii yksilön vapauden. Ja jos todella on niin, että suunnittelutalous, se hypoteettinen vaihtoehto, väistämättä vie totalitarismiin. Tästä on pitkä sinänsä teoreettinen keskustelu ollut ennen kaikkea ennen sotia, nimet Oskar Lange, Abba Lerner, Ludwig von Mises ja myös Friedrich Hayek, jotka kävivät kiistaa siitä, että voidaanko teoreettisesti ajatella jonkinlaista hajautettua tai keskitettyä suunnitelmataloutta, joka voisi toimia, joka voisi olla aito markkinatalouden vaihtoehto. Ja mä en tiedä, onko se kiista koskaan loppunut. Mä en ole enää lukenut niitä juttuja parin vuosikymmeneen. Mutta sanoisin, että kai nämä kokemukset kuitenkin viittaa siihen, että sellaista ei ole löytynyt. Et katsottiin sitten Neuvostoliittoa, Itä-Saksaa, Pohjois-Koreaa, niin nämä kokemukset suunnittelutaloudesta on musertavan negatiivisia, ja tämä antaa jotain tukea tällä Friedman Hayek vapaustematiikalle. Todettakoon tässä yhteydessä myöskin, että asiat, mitä en koskaan ymmärtänyt, on se, että ihmisillä on sellainen käsitys, että me talousihmiset aina julistamme, että talouskasvu on ainoa hyve. Ja sitä ei löydy klassisen taloustieteen edustajilta. Sitä ei löydy Milton Friedmanilta, Friedrich Hayekilta. En tiedä, mistä sitä löytyy. Ei sitä löydy Keynesiltä. Että tämä on enemmän sellaista, mitä puhuu toisaalta elinkeinoelämän johtajat, koska ne haluaa talouskasvua, koska se ruokkii voittoa, se on edellytys sille, että yritys on riittävän kannattava, maksimoi tuottoa omistajille, ja toisaalta ehkä niin, että poliitikot mielellään ajattelee, että talouskasvulla voidaan ratkaista kaiken maailman ongelmia, mutta taloustieteessä se ei ole mikään itseisarvo tai lähtökohta. Paljon tärkeämpää taloustieteessä on se, että talous toimisi niin, että se syntyy, että kaikki transaktiot syntyy vapaaehtoisten sopimusten perusteella, että se on jälleen kerran se vapausidea, joka siinä on. Mutta mitä tämä vapaus nyt sitten on? Tässä mä toteaisin, että jälleen kerran tämä Amartya Sen, joka on julkaissut äärimmäisen paljon ja erittäin lukemisen arvoinen mielestäni on ollut, niin hän on tarkastellut tätä Friedman Hayek-tyyppistä vapauskorostamista ja tehnyt siinä määrättyjä käsitteellisiä erotteluja, todennut, että meillä on tällainen prosessuaalinen näkökulma tähän ja sitten meillä voi olla tällainen näkökulma, joka koskee substantiaalisia valintamahdollisuuksia. Ja tämä prosessuaalinen näkökohta, niin se tarkoittaa yksilön ikään kuin autonomisuutta, immuunisuutta, muiden puuttumista vastaan. Se tarkoittaa hänen oikeuksia, tässä negatiivisten oikeuksien mielessä, siis vapaus rajoituksista. Eli sitä, että valinnat ovat meidän omissa käsissämme. Ja tämän markkinatalous aika pitkälle turvaa, ikään kuin täyttää vaatimuksia. Mutta sitten on tämä mahdollisuuksien näkökulma, joka tarkoittaa, että olisi hyvä, jos meillä olisi todellisia mahdollisuuksia saavuttaa sellaisia asioita, hyödykkeitä, palveluksia, olemisen tiloja, joita me arvostamme suuresti. Ja että meillä myöskin olisi valintamahdollisuuksia. Että ei ole yksi lopputulema, vaan todellakin, että on sellainen spektri, josta me itse voimme tehdä valinnan. Siinäkin on määrättyä arvoa. Että meillä olisi ikäänkin positiivista vapautta, vaikka se käsite on monella tapaa kiistanalainen ja ongelmallinen. Ja että eihän se ole kovin kiinnostavaa meidän kannalta, jos meidän valittavana on ainoastaan huono, kauhistuttava ja katastrofaalinen, että jos parempi, jos meidän valittavana olisi hyvä, riemastuttava ja loistava, käyttääkseni Amartya Senin esimerkkiä. Ja hän on myöskin kirjoittanut nälänhädästä ja todennut muun muassa, että kertonut yhdestä tapauksesta, jossa oliko se nyt Bengaalissa 40-luvulla miljoonia ihmisiä kuoli nälkään, ja kuten hän toteaa, niin kenenkään negatiivisia vapauksia ei kuitenkaan rikottu. Eli ikään kuin kertoa jälleen kerran siitä, että tällainen hyvin suppea vapauskäsite johtaa ongelmiin, koska sen sisältö voi olla laiha, koska todellisesti vapauksien tällainen oikeudenmukainen jakaantuminen on kuitenkin ohittamaton ongelma. Ja näin mä sanoisin tällaisena välitilan päätöksenä, ennen kuin siirryn muihin asioihin, että lähdimme nyt sitten liikkeelle hyvinvoinnin taloustieteestä, tai lähdimme nyt sitten liikkeelle klassisen taloustieteen edustajista tai heidän manttiliperiöistään, niin kyllä johtopäätös voidaan summeerata niin, että markkinatalous on ihan ok, se on tehokas, tosiaan rajoittavilla oletuksilla, ja se on omiaan tukemaan vapautta, eikä se ole mikään vähäpätöinen asia. Mutta kuitenkin lähinnä vapautta tässä negatiivisessa mielessä, ei välttämättä todellisten mahdollisuuksien mielessä. Ja näin ollen ei se ainakaan minun tai meidän monen mielestämme kuitenkaan ollut tyydyttävä.